Tämä tila on isäni, Tellervo huusi kesken huutokaupan. Yksinkertaisessa mekossaan ruosteinen keksipurkki tiukasti rintaansa vasten painettuna. Hänen vierellään Toivovaari, vanha mies kävelykepin kanssa. Yksi mies nauroi äänekkäästi väkijoukossa, ja hänen naurunsa tarttui muihin. Kasimir Aarnio sanoi kaikkien kuullen, maa ei ole sen, joka sanoo omistavansa, vaan sen, joka todistaa sen, ja hymyili. Mutta kun Vera Kuusisto astui esiin asiakirja kädessään, hymy alkoi sulaa. Ymmärtääkseen, mikä kaatoi Kasimirin tuossa huutokaupassa, on palattava siihen päivään, jolloin Tellervon isä päätti salata totuuden kaikilta. Tellervo on 22-vuotias. Hän herää ennen aurinkoa kastelemaan kasvimaata, joka elättää hänet ja hänen isänsä, kantaa laatikoita viikonlopun toreille ja ehtii vielä huolehtia Toivovaaristakin, joka on viime kuukausina muuttunut hitaammaksi, kumaraksi ja hiljaisemmaksi. Toivovaari on aina ollut vähäpuheinen mies. Hän kasvatti Tellervon yksin siitä asti, kun tyttö oli 4-vuotias. Äiti lähti jättämättä osoitetta. Isä ei koskaan selittänyt miksi. Ajan myötä Tellervo lakkasi kysymästä. Hän oppi lukemaan isäänsä muista merkeistä. Tavasta, jolla tämä käänsi katseensa, kun joku mainitsi Uudenpelon suurtilan, raskaasta hiljaisuudesta, joka valtasi hänet joinakin iltapäivinä ilman näkyvää syytä. Ja siitä näystä, jota Tellervo ei koskaan unohtanut, eräänä päivänä, kun he palasivat pellolta, he kulkivat soratietä, joka sivusi Uudenpellon tilaa. Tellervo jutteli jostain joutavasta, kunnes huomasi isänsä pysähtyneen keskelle tietä, täysin liikkumattomana. Silmät nauliintuneina tilan rautaporttiin, aivan kun hän olisi nähnyt jotain, mitä kukaan muu ei nähnyt. Tellervo kutsui häntä kerran, kahdesti. Isä räpäytti silmiään hitaasti, käänsi kasvonsa ja sanoi vain, mennään pois. He eivät enää koskaan kulkeneet sitä tietä. Tellervo oppi kiertämään toista kautta mitään kysymättä. Uutta peltoa oli mahdotonta sivuuttaa. Syvärannan pitäjän ylpeys, 4000 hehtaaria hyvää maata, palkittua karjaa, lähteitä, jotka eivät kuivuneet pahimpanakaan kesänä, ja kaiken keskellä suurtilallinen Ilmari Rautavaara. Yli 70-vuotias, leskenä vuosikymmeniä, ei tunnustettuja lapsia, ja maine, joka oli rakennettu oikeaan aikaan tehdyillä palveluksilla ja kysymyksillä, joita kukaan ei esittänyt ääneen. Koko pitäjä pyöri tavalla tai toisella tämän miehen ympärillä, paitsi Toivovaari. Sinä aamuna, kun suurtilallinen Ilmari kuoli, pitäjä pysähtyi. Muutamassa tunnissa puheenaihe oli vain yksi, tila, jolla ei ollut testamenttia notaarin hallussa, ei rekisteröityjä perillisiä. Uusipelto menisi oikeuden määräämään huutokauppaan 90 päivän kuluttua. Virallinen ilmoitus ilmestyi paperilla käräjätalon oveen liimattuna, ja koko Syväranta kävi sitä lukemassa. Tellervo meni muiden mukana. Hän luki ilmoituksen, katsoi suurtilallisen nimeä paperilla ja tunsi jonkin puristavan rintaansa, osaamatta nimetä tunnetta. Sillä viikolla Toivovaari muuttui tavallistakin hiljaisemmaksi. Tellervo huomasi sen, mutta laittoi sen sään piikkiin. Oli kylmentynyt, ja kylmä painoi häntä aina enemmän. Sitten tuli kuume ja keho, joka kieltäytyi nousemasta sängystä. 3 päivää kului kylmiä kääreitä vaihtaen, keittoa tarjoten, joka jäähtyi ennen kuin sitä ehdittiin syödä, ja Tellervon nukkuessa ohuen peiton alla makuuhuoneen lattialla kuullakseen, jos isä tarvitsisi jotain keskellä yötä. 4. yönä, kun hän vaihtoi käärettä 3. kertaa ja luuli isänsä nukkuvan, tämä avasi silmänsä ja alkoi puhua. Toivovaarin ääni oli erilainen, vakaa kuin joku, joka oli valinnut sanansa vuosien ajan ja jonka oli nyt pakko päästää ne ulos ennen kuin ei olisi enää tilaisuutta. Hän oli suurtilallinen Ilmari Rautavaaran poika. Laillinen poika, syntynyt suhteesta, jonka suurtilallinen, silloin nuori ja peloissaan siitä, mitä hänen perheensä sanoisi, oli salannut vuosikymmeniä. Hän oli maksanut Toivon äidille, jotta tämä katoaisi ja antaisi lapsen rekisteröidä toisella sukunimellä. Toivo kasvoi tietämättä mitään. Vasta 40-vuotiaana hänen ovelleen ilmestyi mies. Ilmari itse, vanhempana, pääpainuksissa. Hän vietti kokonaisen iltapäivän pyytäen anteeksi. Hän allekirjoitti käsin paperin, jossa tunnusti isyytensä. Mutta Toivo, loukkaantunut ja ylpeä, kuten vain hylätyt lapset osaavat olla, ei koskaan vienyt paperia maistraattiin.
Hän säilytti sen keksipurkissa, hautasi sen perimmäisen huoneen lattialankkujen alle ja kantoi sitä taakkaa vielä 20 vuotta, ikään kuin sen paino olisi ansaittu rangaistus. Tellervo kuunteli kaiken liikkumattomana. Ainoa ääni huoneessa oli tuuli, joka kolkutti löysää puista ikkunanpieltä. Sitten hän nousi, meni perimmäiseen huoneeseen ja repi lattialankut irti omin käsin. Purkki oli siellä. Sen sisällä suurtilallisen allekirjoittama asiakirja, käsin kirjoitettu kirje syyllisen miehen käsialalla ja valokuva heistä kahdesta heidän ainoan tapaamisensa päivänä. Tellervo katseli papereita pitkään. Ulkona tila, joka oli aina kuulunut hänen isälleen, oli myytävänä sille, jolla oli eniten rahaa, ja huutokauppa oli 90 päivän kuluttua. Kasimir Arnio saapui Syvärantaan vuosia sitten salkku täynnä suunnitelmia ja hymy, joka kertoi hänen tietävän keskustelun lopputuloksen jo ennen sen alkamista. Hän rakensi rakennusyhtiönsä pääkonttorin pitäjän keskustaan, osti 2 tonttia valtatien varrelta ja muuttui vähitellen sellaiseksi henkilöksi, joka ilmestyy puistojen avajaisiin ja jota kunnanvaltuutetut tervetivät ensimmäisenä hänen astuessaan huoneeseen. Yli 50-vuotias, hiukset aina ojennuksessa, sanat harkittuja. Kasimir ei huutanut, ei uhkaillut, ei tarvinnut. Hän odotti. Hänellä oli se, mitä hän kutsui pitkän tähtäimen visioksi, ja Uusipelto oli ollut osa tätä visiota paljon kauemmin kuin pitäjä aavisti. Hänen mielenkiintonsa ei kohdistunut karjaan tuottavaan maahan eikä alueen kuuluisimman tilan omistamisen tuomaan arvovaltaan. Tuon maan alla oli pohjavesiesiintymä. Vettä riittäisi 3 kunnan tarpeisiin. Se nostaisi jokaisen ympäröivän neliömetrin arvoa ja tekisi sen hallitsijasta voiman, jota yksikään alueen kunnanjohtaja ei voi sivuuttaa. Kasimirilla oli ollut geologiset lausunnot jo edellisvuodesta, sijoittajat valmiina. Vain maa puuttui. Kun suurtilallinen kuoli ja huutokaupasta ilmoitettiin, Kasimir ei juhlinut ääneen. Hän teki paremmin. Hän soitti jokaiselle alueen yrittäjälle, jolla olisi riittävästi rahaa kilpailla, ja kävi keskusteluja, joita ei koskaan nauhoitettu. Hän ei uhannut ketään, esitti vain skenaarioita. Voit osallistua huutokauppaan. Voit voittaa tilan, tai voit voittaa ongelman. Pidän kumppaneista enemmän kuin vastustajista. 3 viikossa mahdolliset kilpailijat olivat vetäytyneet yksi kerrallaan. Suunnitelma oli yksinkertainen, saapua huutokauppaan ainoana todellisena tarjoajana ja maksaa ilmoituksen mukainen vähimmäishinta. Kaikki komplikaatiot ratkaistaisiin ennen kuin ne muuttuisivat ongelmiksi, ja sitten ilmestyi komplikaatio. Huhu saavutti Kasimirin käräjäoikeuden virkailijan kautta, joka oli hänelle palveluksen velkaa. Nuori tyttö oli ilmestynyt käräjätalolle kyselemään perunkirjoituksen riitauttamisen määräajoista. Pieni yksityiskohta, mutta Kasimir ei sivuuttanut pieniä yksityiskohtia. 2 päivää myöhemmin hän meni henkilökohtaisesti Tellervon kasvimaalle. Hän saapui kauluspaidassa hihat käärittyinä, kuin tullakseen keskustelemaan vertaistensa kanssa. Hän kehui kasveja, kysyi, myykö torilla hyvin, ja kommentoi, kuinka vaikeaa elämää oli ylläpitää ilman suurta maatilaa. Tellervo vastasi yksitavuisesti ja jatkoi kuokkimista kääntämättä kasvojaan. Sitten Kasimir sanoi, melkein ohimennen. Kuulin, että isäsi on kaivellut vanhoja papereita, suurtilallisen juttuja. Aina kun joku rikas kuolee, ilmestyy joku väittämään olevansa perillinen. Hän piti lyhyen tauon. Toivottavasti kukaan ei ota sitä vakavasti. Kun niin käy, elämä muuttuu monimutkaiseksi kaikille. Hän kääntyi ja käveli pois kiireettä kuin olisi puhunut säästä. Tellervo jäi seisomaan ja katseli auton nostattamaa pölyä soratiellä. Kädet puristivat kuokkaa lujasti. Hän ymmärsi jokaisen sanan, jota Kasimir ei sanonut. Samana iltapäivänä hän koputti pitäjän ainoan asianajotoimiston oveen, joka vielä palveli ilman ajanvarausta. Asianajaja Vera Kuusisto oli 40-vuotias ja palannut Syvärantaan vietettyään 15 vuotta suuressa toimistossa pääkaupungissa. Hän palasi omasta tahdostaan, kyllästyneenä hyvään palkkaan ratkoessaan jo kaiken omistavien ongelmia, haluten tehdä jotain merkityksellistä. Toimisto oli pieni, kyltti haalistunut, ja hän piti ovea auki kuumalla säällä. Tellervo astui sisään keksipurkki kainalossaan ja asiakirjat kädessään. Vera luki kaiken läpi kahdesti täydellisessä hiljaisuudessa. Hän sulki purkin hitaasti, katsoi edessään olevaa tyttöä, känsäisiä käsiä,
määrätietoista leukaa, silmiä, jotka eivät pyytäneet vaan ilmoittivat, ja esitti ainoan tärkeän kysymyksen. Onko sinulla rohkeutta seisoa tämän takana loppuun asti, vaikka tilanne muuttuisi rumaksi? Tellervo vastasi epäröimättä. Vera otti tapauksen hoitaakseen symbolisella palkkiolla. Postuumi-isyyden tunnustamisprosessi aloitettiin seuraavalla viikolla, ja sen mukana tulivat ensimmäiset esteet. Käräjäsihteeri ilmoitti, että ilman virallista rekisteröintiä elinaikana yksityisellä asiakirjalla ei yksinään ollut riittävää voimaa keskeyttää huutokauppaa. Tarvittaisiin käsialan tutkimus suurtilallisen allekirjoituksen vahvistamiseksi, tukevia todistajanlausuntoja ja aukoton asiakirjaketju, joka tukisi heidän versiotaan. Laki ei toimi aikomusten perusteella, hän sanoi pahantahtoisuutta, vain lukien mitä oli kirjoitettu, vain todisteiden. Vera merkitsi muistiin jokaisen vaatimuksen ilmettään muuttamatta. Toimistollaan hän levitti tapauksen kartan pöydälle ja alkoi merkitä, mitä heillä oli, mitä puuttui ja kuinka paljon aikaa oli käytettävissä. Huutokauppa oli määrätty, riitauttamisaika oli lyhyt ja jokainen byrokraattinen vaihe vei päiviä, joita heillä ei ollut liikaa. Sitten me todistamme sen ajoissa, hän sanoi, enemmän itselleen kuin Tellervolle. Mutta Casimir Aarnio ei jäänyt odottamaan byrokratian tekevän työtään. Viikko sen jälkeen, kun Vera oli jättänyt hakemuksen, ulkopuolinen käsiala-asiantuntija toimitti teknisen lausunnon, jossa väitettiin suurtilallisen allekirjoituksen asiakirjassa olevan väärennös, virallista paperia, teknistä kieltä, viittauksia menetelmiin, joita useimmat ihmiset eivät osaisi kyseenalaistaa. Lausunto liitettiin prosessiin todisteena, ja käräjäsihteeri ilmoitti asiasta Veralle virkamiehen neutraaliudella. Vastakkaisen teknisen todisteen myötä tunnustamisprosessi keskeytettäisiin, kunnes asiantuntijoiden välinen ristiriita olisi ratkaistu. Tellervo luki ilmoituksen seisten käräjätalon edustalla jalkakäytävällä Vera vierellään. Hän taitteli paperin ja hengitti syvään. Hän tietää, että meillä on asiakirjat, hän sanoi. Vahvistettu, Vera sanoi, ja nyt meidän on todistettava, että asiakirjat ovat aitoja ennen kuin määräaika umpeutuu. Huutokauppaan oli 53 päivää ja heillä ei vieläkään ollut omaa asiantuntijaa. Vera soitteli 3 päivää asiantuntijoille. Ensimmäinen pyysi summaa, jota hänellä ei ollut. Toinen oli sitoutunut toiseen prosessiin 2 kuukaudeksi. Kolmas kuuli Casimir Aarnion nimen ja sulki puhelimen selittämättä. Tellervo oli toimistossa, kun kolmas kieltäytyminen tuli. Hän katseli, kuinka asianajaja taitteli yhteystietolistan ja laittoi sen laatikkoon liiallisella huolellisuudella, sellaisella eleellä, jota ihmiset tekevät hallitessaan jotain sisällään. Sitten Vera avasi tietokoneen ja alkoi kirjoittaa sähköpostia, jonka valmistumiseen meni melkein tunti. Se oli osoitettu vanhalle kollegalle pääkaupungista, tohtori Helena Vaskiolle, asiakirjatutkimuksen asiantuntijalle, jolla oli 20 vuoden kokemus ja joka oli tunnettu suurten tapausten asiantuntija. He olivat työskennelleet yhdessä vaikeassa tapauksessa vuosia sitten, kun Vera oli vielä pääkaupungissa ja Helena oli uransa alussa. Vera oli tehnyt hänelle palveluksen silloin, jota ei koskaan puettu sanoiksi, mutta jonka painon molemmat tiesivät. Sähköposti ei pyytänyt palvelusta, se vain selitti tapauksen, määräajan ja panokset. Vastaus tuli seuraavana aamuna. 1 rivi. Lähetä asiakirjat. Tulen ensi viikolla. Vera ei juhlinut ääneen. Hän vain sulki tietokoneen ja sanoi Tellervolle, meillä on asiantuntija. Helena saapui tiistaina pienen matkalaukun ja laitteen kanssa, jota Tellervo ei osannut nimetä. Hän vietti 2 kokonaista päivää Veran toimistossa asiakirjat levitettyinä improvisoidun valopöydän päällä, analysoiden jokaista yksityiskohtaa suurennuslasilla ja tietokoneohjelmalla, jota hän käytti irrottamatta katsettaan näytöstä. Hän ei kommentoinut mitään prosessin aikana, pyysi vain hiljaisuutta tarvitessaan keskittyä. 3. päivänä hän kutsui molemmat istumaan. Casimirin palkkaaman asiantuntijan lausunnossa oli 3 vakavaa teknistä epäjohdonmukaisuutta. Ensimmäinen, asiakirjassa mainittu metodologia oli vanhentunut yli 10 vuotta. Yksikään vakavasti otettava asiantuntija ei enää käyttänyt sitä. Toinen, allekirjoituksen vertailu oli tehty vain 1 vertailunäytteellä, mikä oli riittämätön määrä millekään pätevälle johtopäätökselle. 3. ja tärkein, alkuperäisen asiakirjan paperi,
ja muste olivat yhdenmukaisia ilmoitetun aikakauden kanssa. Kemiallinen koostumus, kuitujen ikääntyminen, musteen hapettuminen. Tämän väärentäminen vaatisi teknologiaa, jota syvärannassa ei kenelläkään ollut saatavilla. Allekirjoitus on aito, Helena sanoi laboratoriotuloksen esittävän henkilön objektiivisuudella. Vastakkainen lausunto on teknisesti puolustuskelvoton. Vera jätti vastalausunnon samalla viikolla. Tunnustamisprosessi jatkui. Huutokauppaan oli 38 päivää, ja silloin Casimir muutti strategiansa. 2 miestä ilmestyi Toivovaarin pienelle mökille keskiviikkoiltapäivänä. Tellervo oli torilla. Kotiin tullessaan hän löysi isänsä istumasta olohuoneen tuolilla, kädet sylissä, katsoen ikkunasta ulos. Isä kertoi rauhallisesti. Miehet olivat tulleet sisään koputtamatta, istuneet kutsumatta, ja toinen heistä oli laskenut kirjekuoren pöydälle. 100 euroa käteisenä vastineeksi siitä, että he vetäisivät kanteen pois ja allekirjoittaisivat asiakirjan, jossa sanottaisiin papereiden olevan tekaistuja. Toivovaari oli katsonut kirjekuorta, sitten miehiä ja sanonut rauhallisella äänellä, joka kuuluu pahimman kokeneelle: minulle annettiin kerran rahaa, jotta vaikenisin. Se ei toiminut sisältäpäin. Tällä kertaa älkää edes yrittäkö. Miehet ottivat kirjekuoren ja lähtivät sanomatta enempää. Tellervo kuunteli kaiken seisten keskellä huonetta, torilaatikko yhä kädessään. Sitten hän laski laatikon lattialle, meni isänsä tuolin luo ja halasi häntä ensimmäistä kertaa vuosiin. Ei lohdutukseksi, vaan jostain erilaisesta, syvemmästä. Toivovaari jäykistyi hetkeksi, kuin olisi unohtanut, miten sellaista otetaan vastaan, ja sitten hän kietoi kätensä tyttärensä selän ympäri ja oli hiljaa. He olivat niin hetken, sanomatta mitään. Myöhemmin Tellervo soitti Vera-asianajajalle ja kertoi vierailusta. Asianajaja pyysi kuvailemaan miehiä niin yksityiskohtaisesti kuin Toivovaari muisti: pituus, vaatteet, auto. Hän kirjoitti kaiken ylös. Jos he palaavat, soita minulle ennen kuin avaat oven. Mutta he eivät palanneet. Casimir oli ymmärtänyt, ettei suora painostus toimisi Toivovaariin, joten hän etsi toisen rintaman. Syväranta on pieni paikkakunta, ja pienillä paikkakunnilla on muisti. Seuraavina päivinä Tellervo alkoi huomata muutoksia. Naapuri, joka osti aina hänen kojultaan torilla, alkoi käydä harvemmin. Kaupan setä palveli häntä hitaammin hänen astuessaan sisään. Eräänä iltapäivänä hän kuuli 2 naisen supisevan käräjäoikeuden jonossa. Hän ei ymmärtänyt sanoja, mutta ymmärsi katseen, kun he huomasivat hänen olevan siinä. Kiertävä huhu oli yksinkertainen ja tehokas. Tyttö halusi anastaa tilan väärennetyllä asiakirjalla, onnenonkia, keksitty avioton lapsi oikealla hetkellä. Tellervo palasi kotiin sinä iltana raskaampana kuin lähtiessään. Hän istui oven kynnyksellä ja katseli soratietä pimeän tuloon asti. Se ei ollut pelkoa, vaan sitä erityistä väsymystä, joka tulee siitä, kun on oikeassa ja silti joutuu todistamaan sen kaikille. Vera soitti, kun oli jo melkein pimeää. Hänen äänensä oli erilainen, liian hallittu, mikä tarkoitti, että oli jotain tärkeää. Tellervo, minun täytyy pyytää sinut tänne huomenna aikaisin, löysin erään henkilön. Hän työskenteli Uudella Pelolla vuosikymmeniä ja näki asioita, joita kukaan muu ei nähnyt. Tellervo kysyi nimeä. Lempirouva, 80-vuotias. Sanoi, ettei ole koskaan kertonut mitään kenellekään, koska kukaan ei ollut kysynyt oikealla tavalla. Lempirouva asui yhdessä huoneessa tyttärensä talon takana, mukulakivikujan päässä, jonne aurinko ei ehtinyt aikaisin. Hän oli 80-vuotias, hiukset täysin valkoiset ja sidottu matalalle nutturalle, ja hänen silmänsä olivat tarkkaavaisimmat, jotka Tellervo oli koskaan nähnyt niin vanhoilla kasvoilla. Kun Vera koputti oveen, hän istui jo pöydän ääressä, kahvikuppi edessään ja 2 tyhjää lasia, ikään kuin olisi tiennyt, että tulijoita olisi 2. Tellervo istui. Lempirouva katsoi häntä hetken, kallisti päätään hieman ja sanoi: sinulla on toivon nenä ja suurtilallisen silmät. Tellervo ei vastannut, pidätti hengitystään. Lempirouva oli tullut Uutelepeltoon 16-vuotiaana keittiöapulaiseksi ja lähtenyt vasta, kun jalat eivät enää kestäneet koko päivän seisomista, lähes 6 vuosikymmentä myöhemmin. Hän näki suurtilallinen Ilmarin nuoresta vanhaksi, näki avioliittoja, jotka eivät kestäneet, lapsia, jotka lähtivät, renkejä, jotka tulivat ja menivät,
ja karjaa, joka vaihtoi rotua. Ja hän näki eräänä iltapäivänä kauan sitten keski-ikäisen miehen tulevan takaportista ja suurtilallisen vastaanottavan hänet päärakennuksen kuistilla. Se ei ollut liikematka, hän sanoi kietoen kätensä kupin ympärille. Liikevieraat suurtilallinen otti vastaan etukuistilla, puku päällä. Sinä päivänä hänellä oli paita yllään, ja kun mies saapui, suurtilallinen seisoi hetken paikallaan ennen kuin laskeutui askelmia, tavalla, joka kertoi, ettei hän tiennyt, ottaako vastaan vai käskeekö pois. He olivat kuistilla auringonlaskuun asti. Lempi ei kuullut, mitä he sanoivat. Hän oli liian kaukana, eikä hänen tapoihinsa kuulunut mennä lähelle kutsumatta, mutta hän näki suurtilallisen menevän sisään ja palaavan paperiarkin kanssa. Hän näki molempien allekirjoittavan. Hän näki suurtilallisen laskevan kätensä hetkeksi miehen olkapäälle, ainoan sellaisen eleen, jonka hän oli nähnyt tämän tekevän vuosikymmeniin, ja sitten mies lähti katsomatta taakseen. Hän ei koskaan palannut. Minä kysyin suurtilalliselta, kuka hän oli. Hän sanoi, ei kukaan, jonka sinä tuntisit, mutta minä tunsin. Se oli Toivo, Orvokin poika, joka lähti, kun poika oli vielä vauva. Vera piti kynää paikallaan lehtiön päällä. Mistä te tiesitte, kuka hän oli? Koska Orvokki kertoi minulle ennen lähtöään. Pyysi minua pitämään salaisuuden, ja minä pidin. Mutta hän on ollut kuolleena 15 vuotta, ja suurtilallinen on kuollut myös. Lempirouva laski kuppinsa. Kuolleiden ihmisten salaisuudet eivät enää suojele ketään. Ne vain vahingoittavat eläviä. Vera pyysi häntä allekirjoittamaan todistajan lausunnon. Lempi allekirjoitti lukematta ei huolimattomuuttaan, vaan rauhallisella luottamuksella, tietäen, mitä teki. Voit laittaa nimeni mihin tarvitset. Kujalta poistuttuaan Tellervo käveli kokonaisen korttelin hiljaisuudessa ennen kuin puhui. Ratkaiseeko tämä asian? Vera mietti hetken. Se vahvistaa paljon, mutta Kasimir tulee riitauttamaan sen. Hän sanoi, että se on 80-vuotiaan naisen muistista kertoma lausunto ilman tukevia asiakirjoja. Hän pysähtyi jalkakäytävälle ja katsoi Tellervoa. Meidän on löydettävä se kirja. Kirja oli irrallinen tieto, jonka lempirouva oli maininnut melkein ohimennen keskustelun lopussa. Suurtilallinen Ilmarilla oli tapana tehdä muistiinpanoja, ei tileistä, ei karjasta, vaan henkilökohtaisista asioista, kovakantiseen vihkoon, jota hän säilytti päämakuuhuoneen kaapin salalokerossa. Lempi oli nähnyt hänen kirjoittavan siihen muutaman kerran, aina öisin, aina yksin. Häntä ei koskaan kutsuttu lukemaan, eikä hän koskaan yrittänyt. Vera jätti virallisen pyynnön päästä päärakennukseen omaisuuden inventointia varten. Se oli normaalilaillinen toimenpide, jota käräjäoikeus ei voinut kieltää, mutta vastausaika oli jopa 15 arkipäivää. Huutokauppaan oli 26 päivää. Tellervo laski luvut hiljaa mielessään eikä sanonut mitään. Seuraavina päivinä paikkakunta pysyi kylmänä. Kasimirin levittämä huhukampanja oli juurtunut, sellaista tarinaa, johon ihmiset uskovat, ei siksi, että se olisi todistettu, vaan koska on helpompaa uskoa yksinkertaisen ihmisen valehtelevan kuin mahtavan olevan väärässä. Tellervo myi vähemmän torilla. Jotkut naapurit vaihtoivat puheenaihetta hänen ilmestyessään. Eräänä iltapäivänä joku liimasi paperin heidän mökkinsä porttiin, jossa luki 2 sanaa kynällä kirjoitettuna, onnenonkia, häpeä. Hän repi paperin irti, taitteli sen ja laittoi taskuunsa. Hän ei kertonut isälleen, ei soittanut Veralle. Hän meni kasvimaalle ja työskenteli pimeään asti. Toivovaari huomasi sen itsekin. Ei paperin takia, vaan tavasta, jolla Tellervo tuli kotiin sinä iltana. Erilainen hiljaisuus harteet, jotka kantoivat jotain ylimääräistä. Hän odotti, että tyttö istuisi pöytään illalliselle ja sanoi katsomatta häneen, pikkukaupunki puhuu paljon ja ajattelee vähän. Sinä tiedät, kuka olet. Tellervo tuijotti lautastaan. Tiedän, mutta se väsyttää. Väsyttää, isä myönsi. Mutta sinä olet vielä pystyssä. Se oli pisin keskustelu, jonka he olivat käyneet vuosiin. Lupa päästä päärakennukseen saapui 12. Arkipäivänä, 3 päivää ennen määräajan päättymistä ja 10 päivää ennen huutokauppaa. Vera soitti Tellervolle 6:00 äänellä, joka kertoi huonosti nukutusta yöstä. Lupa tuli. Menemme huomenna aikaisin ulosottomiehen kanssa. Tellervo kysyi, entä jos kirjaa ei ole siellä? Vera oli hetken hiljaa.
Sitten käytämme sitä, mitä meillä on, ja toivomme sen riittävän. Mutta kun hän sulki puhelimen, hän ei tuntenut tappiota, vaan sitä erityistä jännitystä, joka tulee, kun on aikeissa kääntää viimeisen kiven tietämättä, mitä sen alta löytyy. He saapuivat Uudenpellon päärakennukselle aamulla kello 7:30. Tellervo, Vera ja ulosottomies, keski-ikäinen mies, joka kantoi lupapaperia sisältävää salkkua kuin kilpeä. Tilanhoitaja, joka oli huolehtinut tilasta suurtilallisen kuolemasta lähtien, avasi portin keskustelematta, mutta jäi seisomaan sisäänkäynnin eteen tarkkaillen jokaista heidän askeltaan kädet ristissä. Päärakennus oli suuri, paksuseinäinen ja korkeakattoinen, ja siinä oli se vanhan talon erityinen tuoksu, joka ei ole hylättyyttä vaan kerääntynyttä aikaa. Tummat huonekalut, maisemamaalauksia, takka, jota ei todennäköisesti ollut käytetty vuosiin. Tellervo ei ollut koskaan astunut sinne. Hän käveli huoneiden läpi hiljaisuudessa, katsellen jokaista yksityiskohtaa kuin yrittäen sovittaa paikkaa tarinaan, jonka oli kuullut, mutta ei koskaan nähnyt. Päämakuuhuone oli käytävän perällä. Tummapuinen vaatekaappi, 2 ovea, avain lukossa. Vera pyysi ulosottomiestä kirjaamaan kaiken ylös. Tellervo avasi ovet. Viikattuja vaatteita, hattuja ylähyllyllä, nahkasaappaat alhaalla. Ei mitään epätavallista. Hän tunnusteli hyllyjä, työnsi kaapin takaseinää kämmenellään. Vankkaa puuta. Sitten hän kumartui ja katsoi sisäsivua. Polven korkeudella oli pieni metallivipu, melkein näkymätön tummaa puuta vasten. Hän veti siitä. Sivupaneeli antoi periksi, paljastaen kapean, noin 20 senttimetriä syvän lokeron. Sisällä oli puinen laatikko messinkisellä salvalla, paksun kirjan kokoinen. Ulosottomies astui lähemmäs ja kirjasi sen pöytäkirjaan ennen kuin mihinkään koskettiin. Vera puki ohuet hanskat ennen kuin avasi salvan. Vihko oli siellä. Musta kovakantinen, vahvistettu selkämys, sivut kelastuneet reunoilta. Vera avasi sen varovasti, selaten hitaasti. Suurtilallisen käsiala oli suurta ja kaltevaa. Muistiinpanot olivat enimmäkseen päiväämättömiä, katkelmia, ajatuksia, nimiä. Hän selasi sivuja loppua kohti, missä käsiala muuttui hieman vapisevammaksi, hitaammaksi, ja sitten hän pysähtyi. Luki hiljaa, luki uudelleen. Sitten hän liuutti sormeaan rivin alla koskettamatta paperia ja käänsi vihkon Tellervolle. Merkintä ei ollut pitkä. 3 kappaletta miehen käsialalla, joka oli vanhentunut kantaen syyllisyyttä. Ilmari kirjoitti toivosta, heidän tapaamisestaan, loukatun pojan ylpeydestä, joka ei halunnut rekisteröidä mitään virallisesti, vuosista, jotka kuluivat sen jälkeen. Ja viimeisellä rivillä, erilaisella vakaudella kuin muualla. Maa on hänen. On aina ollut. Vain hän ei tiedä, että olen jättänyt sen kirjoitettuna myös tänne. Tellervo tuijotti sanoja ajan, jota ei osannut mitata. Seuraavalle sivulle liimattuna, 4 osaan taitettuna, oli virallisesti vahvistettu asiakirja. Lisäys testamenttiin, jonka suurtilallinen oli itse laatinut, pääkaupungin notaarin leimalla, joka nimesi Toivon Uudenpellon ainoaksi perilliseksi. Pätevät tallessa odottaen, että joku etsisi oikeasta paikasta. Se on ohi, sanoi Vera, kädet hieman vapisten, mutta se ei ollut ohi. Palattuaan toimistoon sinä iltapäivänä, kun Vera järjesti asiakirjoja uuden todisteen jättämistä varten, puhelin soi. Se oli käräjäoikeuden sihteeri, äänellä, joka toisti ohjeistettua viestiä. Kasimir Aarnion asianajaja oli jättänyt hakemuksen vihkon todistusvoiman mitätöimiseksi, väittäen, että löydetyllä asiakirjalla ei ollut asianmukaista todisteketjua. Ei ollut tapaa todistaa, ettei lokeroon ollut menty aiemmin, ettei sisältöä ollut muutettu, ettei pääsylupaa ollut käytetty materiaalin istuttamiseen. Vera kuunteli kaiken, kiitti ja sulki puhelimen. Tellervo istui pöydän toisella puolella. Hänen ei tarvinnut kysyä. Hän riitauttaa vihkon, Vera sanoi. Millä perusteella? Todisteketju. Väittää, ettemme voi todistaa, ettei kukaan mennyt sinne ennen meitä. Tellervo oli hetken hiljaa, mutta ulosottomies oli siellä. Hän kirjasi kaiken ennen kuin koskimme mihinkään. Oli, ja se tulee painamaan, Vera sulki kansion. Mutta kestää kauan, ennen kuin oikeus arvioi riitautuksen. Ja huutokauppa on 10 päivän kuluttua. 10 päivää. Luku leijui ilmassa kuin fyysinen esine. Vera nousi, meni ikkunan luo ja katsoi kadulle hetken. Kun hän kääntyi, hänen ilmeensä oli sellainen,
jota Tellervo ei ollut ennen nähnyt. Ei tappion, vaan jonkun, joka oli juuri tehnyt päätöksen. On yksi keino, hän sanoi, mutta sen on toimittava nopeasti, eikä se saa epäonnistua. Hän selitti, sen sijaan, että odottaisivat oikeuden arvioivan riitautuksen normaalissa järjestyksessä, he voisivat jättää turvaamistoimihakemuksen suoraan hovioikeuteen, pyytäen huutokaupan väliaikaista täytäntöön panokieltoa jo kerättyjen todisteiden perusteella. Se oli korkeampi, näkyvämpi ja vaikeammin sivuutettava tie, mutta se vaati hakemuksen olevan kumoamaton. Yksikin aukko ja hovioikeus hylkäisi sen edes varaamatta istuntoaikaa. Kuinka paljon aikaa tarvitset hakemuksen laatimiseen? Tellervo kysyi. 3 päivää keskeytyksetöntä työtä. Sitten aloita nyt. Vera katsoi häntä hetken, sitten avasi tietokoneen. Tellervo jäi, keitti kahvia, vastasi sähköposteihin, joita asianajaja saneli ääneen kirjoittaessaan, lähti puolenyön aikaan hakemaan ruokaa vielä auki olevasta grillistä ja palasi 20 minuutissa. Toivovaari soitti 10 kysyäkseen, oliko kaikki hyvin. Tellervo sanoi, että oli ja ettei hänen tarvinnut odottaa hereillä. Hakemuksen jättämiseen oli 2 päivää ja kaupungin toisella puolella Casimir Aarnio ei vielä tiennyt, mitä häntä vastaan rakennettiin. Turvaamistoimihakemus jätettiin hovioikeuteen perjantaina klo 17:42, 18 minuuttia ennen ajan päättymistä. Vera tuijotti tietokoneen näyttöä, kunnes vastaanottokuittaus ilmestyi ruudulle. Vasta sitten hän nojasi taaksepäin tuolissaan. Tellervo istui pöydän toisella puolella kylmä kahvikuppi kädessään. Ja nyt odotamme. Hovioikeudella on maanantaihin asti aikaa päättää väliaikaiskiellosta. Huutokauppa on maanantaina. Tiedän. Viikonloppu oli pisin, jonka Tellervo oli elänyt. Hän jatkoi rutiinejaan ulkoisesti, kasteli kasvimaan, pakkasi laatikot lauantaista toria varten, teki sunnuntaina lounasta Toivovaarin kanssa. Mutta sisimmässään hän oli jännittyneessä odotustilassa, jolle ei ollut nimeä. Joka kerta kun puhelin soi, vatsa nousi kurkkuun. Joka kerta kun se ei ollut Vera, se laski takaisin. Toivovaari ei kysynyt prosessista viikonlopun aikana. Vasta sunnuntai-iltana illallisen jälkeen, kun he istuivat kuistilla kuunnellen siritystä, hän sanoi kääntämättä kasvojaan, mitä huomenna tapahtuukin, olet tehnyt sen, mitä sinun piti tehdä. Tellervo katsoi tien pimeyteen. Se ei riitä. Ei, isä myönsi, mutta se oli kaikki, mitä sinulla oli, ja käytit sen kaiken. Maanantaina Tellervo heräsi ennen 5. Vera soitti klo 7:15. Hänen äänensä oli liian hallittu ollakseen huono uutinen, mutta liian pidättyväinen ollakseen täydellinen helpotus. Hovioikeus oli vastaanottanut hakemuksen, se oli käsittelyssä. Ei vielä päätöstä. Huutokauppa oli määrätty alkavaksi kello 10 käräjätalon edustalla. He saapuivat paikalle 9:30. Toivovaari tuli mukaan kävelykeppi kädessään, ainoassa puvussaan, joka ei mennyt kunnolla kiinni rinnasta, mutta oli silitetty. Tellervo ei pyytänyt häntä jäämään kotiin, eikä hän tarjoutunut. Käräjätalon edustan aukio oli jo täynnä ihmisiä. Uteliaita, käräjäoikeuden virkailijoita ovenpielessä, joitakin Syvärannan asukkaita, jotka Tellervo tunnisti ulkonäöltä. Kun hän ilmestyi isänsä kanssa, väkijoukossa syntyi hetken epäröinti, sekunti, jolloin kukaan ei tiennyt tarkalleen, miten suhtautua näkyyn. Sitten joku päästi lyhyen naurun, yksi veti toisen mukaansa, kuten aina tapahtuu. Casimir Aarnio oli tummassa puvussa, avustajat molemmin puolin, ilme kasvoillaan kuin hän jo tietäisi, miten iltapäivä päättyy. Nähdessään Tellervon hän mutisi hampaiden välistä, huulet tuskin liikkuen, ei kenellekään erityisesti. Maa ei ole sen, joka sanoo omistavansa, vaan sen, joka todistaa sen, ja hymyili huulet suljettuina. Meklari sääti mikrofonia, avasi kansionsa ja aloitti avausprotokollan. Kohteen tunnistus, asianumero, vähimmäishinta. Vera seisoi Tellervon vieressä, puhelin kädessään, näyttö päällä, katse siirtien näytöstä meklariin ja takaisin. Ei mitään. Hovioikeus ei ollut vieläkään vastannut. Meklari kuulutti ensimmäisen tarjouksen. Casimir nosti kätensä luontevasti kuin ostaisi jotain, mitä jo piti omanaan. Veran puhelin värähti. Hän katsoi näyttöä, luki uudelleen,
ja astui 2 askelta eteenpäin. Hänen vakaa äänensä leikkasi ilman, ennen kuin meklari ehti jatkaa. Väliaikainen täytäntöönpanokielto. Hovioikeus, asianumero. Hän luki numeron ääneen ja ojensi tulostetun asiakirjan meklarille, joka otti sen vastaan ilmeellä, joka kertoi, ettei hän ollut odottanut joutuvansa käsittelemään tällaista tänään. Mies luki sen hiljaa, ojensi sen viereiselle käräjäsihteerille, joka myös luki sen. Sitten meklari astui mikrofonin luo ja sanoi virkamiehen neutraalilla äänellä: "Tämä huutokauppa on keskeytetty hovioikeuden väliaikaisella määräyksellä. Prosessia jatketaan myöhemmin ilmoitettavana ajankohtana." Aukion ylle laskeutunut hiljaisuus oli erilainen kuin mikään hiljaisuus, jota Syvärannassa oli koskaan koettu. Se ei ollut yllätyksen hiljaisuus, vaan sen hiljaisuus, kun ihmiset käsittelevät jotain, mikä on kääntänyt maailman päälaelleen. Ihmiset katsoivat toisiaan, joku mutisi jotain. Kukaan ei nauranut. Casimir Aarnio seisoi liikkumattomana muutaman sekunnin. Väri valui hänen kasvoiltaan hitaasti, melkein näkyvästi kuin laskuvesi. Hän kääntyi avustajansa puoleen ja sanoi jotain hiljaa. Avustaja avasi kannettavan tietokoneen, kirjoitti jotain, sulki sen. Casimir oikaisi takkinsa, katsoi kerran Tellervoa, ei vihaisesti, vaan jollain vihaa kylmemmällä, ja lähti sanomatta sanaakaan. Väkijoukko teki tilaa. Tellervo seisoi paikallaan katsellen Casimirin auton katoavan kadulle. Vasta silloin hän tajusi pitävänsä Toivovaarin kädestä kiinni. Hän ei tiennyt, kumpi oli tarttunut ensin. Isä seisoi pystyssä, kävelykeppi kädessään, katsoen käräjätalon julkisivua ilmeellä, jota Tellervo ei ollut koskaan ennen nähnyt. Se ei ollut iloa. Se oli jotain yksinkertaisempaa ja raskaampaa. Miehen kasvot, joka oli viettänyt koko elämänsä odottaen, että maailma oikaisisi yhden vääryyden, ja joka vihdoin näki sen alun. Vera tuli lähemmäs ja sanoi hiljaa: "Tämä ei ole vielä ohi. Väliaikainen kielto keskeyttää, mutta tunnustaminen on vielä vahvistettava. Kuinka kauan? Kuukausia. Mutta huutokauppaa ei pidetä, kun prosessi on kesken." Hän piti tauon. Voitimme aikaa, ja aika on nyt meidän puolellamme. Tellervo katsoi isäänsä. Toivovaari tuijotti yhä käräjätaloa, kuin hänen olisi pitänyt tallentaa se kuva mieleensä ennen lähtöä. "Mennään", Tellervo sanoi, ja he käänsivät selkänsä aukiolle ja lähtivät. Seuraavat kuukaudet olivat ulkoisesti hiljaisia ja sisäisesti raskaita. Tunnustamisprosessi eteni oikeudessa omalla hitaudellaan, kuten asiat, joiden kanssa järjestelmällä ei ole kiirettä. Istuntoja varattiin, asiakirjoja pyydettiin, määräaikoja tuli ja uusia avattiin. Vera Kuusisto oli toimistossaan joka päivä. Tellervo ilmestyi paikalle kutsuttaessa, ja joskus ilman kutsuakin, vain saadakseen tietää tilanteen, ettei tarvitsisi odottaa kotona hiljaisuudessa. Toivovaari parani vähitellen. Keho antoi periksi hitaasti, kuin olisi vihdoin ymmärtänyt, että nyt sai levätä. Hän alkoi taas syödä ruokahalulla, istui taas iltapäivisin oven kynnyksellä. Mutta oli päiviä, jolloin Tellervo löysi hänet katsomasta ikkunasta sillä samalla kaukaisuuteen menevällä katseella. Se oli sama, mutta erilainen. Ennen se oli ollut taakka, nyt se muistutti enemmän odotusta. Casimir Aarnio katosi Syvärannasta joksikin aikaa. Rakennusyhtiö jatkoi toimintaansa, mutta hän lakkasi ilmestymästä avajaisiin ja kokouksiin. Kunnanvaltuutetut, jotka olivat tervehtineet häntä ensimmäisenä, alkoivat saapua myöhemmin, jos hän oli huoneessa. Pohjavesihankkeen sijoittajat alkoivat esittää kysymyksiä, joihin hän ei enää pystynyt vastaamaan samalla varmuudella. Tilaa koskeva avoin oikeusprosessi teki minkä tahansa aikataululupauksen mahdottomaksi pitää. Yksi kerrallaan he vetivät hankkeensa pois. Rakennusyhtiö ei romahtanut kerralla, se kuihtui kuin kasvi ilman vettä. Hitaasti, äänettömästi, ilman tiettyä hetkeä, jolloin olisi voinut sanoa sen olevan ohi. Väärennetyn lausunnon antanut käsiala-asiantuntija tunnistettiin prosessissa, kun tohtori Helena esitti täydellisen vertailevan analyysin. Oikeus lähetti asian kurinpitomenettelyyn. Mies ei enää työskennellyt oikeudellisena asiantuntijana. 2 miestä, jotka olivat yrittäneet pelotella Toivovaaria kirjekuorella, tunnistettiin prosessin avaamissa tutkimuksissa. Pakottaminen dokumentoitiin, Toivon oma todistus ja hotellikuitti, joka sijoitti miehet Syvärantaan kyseisenä päivänä, riittivät. He vastasivat teoistaan. Jokainen lanka katkaistiin, jokainen velka maksettiin, yksi kerrallaan,
ilman seremonioita. Isyyden tunnustaminen vahvistettiin maaliskuun aamuna 4 kuukautta keskeytetyn huutokaupan jälkeen. Vera soitti Tellervolle ennen ketään muuta. Sanoi vain, se tuli. Tellervo oli hiljaa muutaman sekunnin. Haen isäni. He menivät yhdessä maistraattiin. Tellervo, Toivovaari ja Vera. Testamentin lisäys vahvistettiin samalla viikolla. Uusipelto siirtyi laillisesti Toivo Rautavaaran nimiin. Sukunimi, jota hän ei koskaan käyttänyt, joka ei koskaan ollut hänen omasta tahdostaan ja joka nyt oli painettuna asiakirjaan valtion leimalla, oikeuden nojalla. Virkailija luki nimen ääneen leimatessaan paperia. Toivovaari seisoi tiskin toisella puolella, kävelykeppi vasemmassa kädessään ja puku, joka ei mennyt kiinni rinnasta. Hän kuuli oman nimensä kuin ensimmäistä kertaa. Ei sanonut mitään. Sulki vain silmänsä nopeasti, melkein huomaamattomasti, ja avasi ne uudelleen. Tellervo näki sen, pysyi hiljaa. Ulkona jalkakäytävällä Vera taitteli asiakirjan kopion ja ojensi sen Tellervolle molemmin käsin, kun se olisi jotain haurasta. Se on teidän. Sitten hän otti salkkunsa, sanoi, että hänellä oli vielä yksi tapaaminen, ja käveli pois pitämättä puheita. Se oli hänen tapansa. Tellervo alkoi hoitaa Uutta-Peltoa seuraavina kuukausina. Hänellä ei ollut kokemusta suuresta tilasta, ja hän oli ensimmäinen myöntämään sen. Hän palkkasi tilanhoitajan, joka tunsi karjan, oppi mitä piti, teki virheitä ja korjasi ne. Kasvimaa, joka hänellä oli aina ollut, kasvoi suuremmaksi lähellä lähdettä, ja hän jatkoi myymistä alueen toreilla. Samat känsäiset kädet, nyt omalla maalla. Lempirouva hyväksyi kutsun asua yhdessä tilan pienistä taloista, jossa oli kuisti lähellä hedelmätarhaa, jonka istuttamisessa hän oli itse auttanut vuosikymmeniä sitten. Hän sanoi, ettei halunnut palveluksia, että hän jatkaisi kasvimaan hoitamista aikaisin aamulla, jos Tellervo sallisi. Tellervo salli. Vera Kuusisto laittoi uuden kyltin toimistonsa, palkkasi 2 harjoittelijaa ja hänestä tuli Syvärannan luottonimi niille, jotka tarvitsivat asianajajaa, joka ei perääntynyt ensimmäisen vaikeuden edessä. Jonotuslista hänen vastaanotolleen syntyi 3 kuukaudessa. Hän ei odottanut sen tapahtuvan niin nopeasti. Pitäjä muutti sävyään vähitellen. Samat ihmiset, jotka olivat kääntäneet katseensa pois Tellervosta käräjäoikeuden jonossa, alkoivat tervehtiä häntä jälleen. Se ei tapahtunut yhdellä hetkellä, se ei ollut anteeksi pyyntö. Se oli sellaista muutosta, joka tapahtuu, kun tarina on päättynyt ja ihmisten on sopeuduttava siihen, mitä se on todistanut. Tellervo hyväksyi sen kantamatta kaunaa. Ei siksi, että se olisi ollut helppoa, vaan koska sen kantaminen olisi maksanut enemmän kuin hän halusi tuhlata. Eräänä toukokuisena iltapäivänä Toivovaari istui päärakennuksen kuistilla juomassa kahvia, kun Tellervo pysähtyi aidan viereen ja katsoi heidän vanhaa mökkiään siellä kaukana. Se oli yhä vinossa, pystyssä, puuajan tummentamana. Soratie sen edessä oli sama kuin aina. Hän katseli sitä hetken. Ei tuntenut kaipausta eikä helpotusta. Hän tunsi tarkan painon tarinasta, joka oli saavuttanut päämääränsä, maksanut hintansa, ilman oikoteitä. Sitten hän käänsi selkänsä tielle, katsoi isäänsä, joka istui päärakennuksen kuistilla, pienenä etäältä, kävelykeppi tuoliin nojaten, kahvikuppi kädessään, ja käveli takaisin. Se ei ollut tila, jonka hän pelasti. Se oli hänen isänsä nimi,